Sinä päätät, kuka voittaa tämän vuoden Big Brotherin. Mitä te teitte sunnuntain kiellosta huolimatta? Sanottiin O. Seuraa rangaistus. Pukeudutte Jarmon kanssa ulkovaatteisiin ja menette saunan eteen. Seisotte siinä noin metrin etäisyydellä toisistanne, kasvot toisianne vasten. Ja vuorotellen menette kyykkyyn ja ylös, kyykkyyn ja ylös 15 minuutin ajan. Siten, että kun toinen on ylhäällä, on toinen kyykyssä. Sen lisäksi se, joka on ylhäällä, sanoo selkeällä ja kuuluvalla äänellä Oo. Paikoillanne valmiit. Nyt. Oo! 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 Tää on paras leffa, minkä mä oon nähnyt. Oo! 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 Anniinaa äänestät lähettämällä tekstiviestin Anniina Plus tai Anniina Miinus numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 87804. Äänestä Juhania lähettämällä tekstiviesti Juhan Plus tai Juhan Miinus numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 87807. Äänestä Jarmoa lähettämällä tekstiviesti Jarmo Plus tai Jarmo Miinus numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 87810. Äänestä Teroa lähettämällä tekstiviesti Tero Plus tai Tero Miinus numeroon 17106 tai soittamalla numeroon 0700 87810.